ajatuksia toinen toistaan synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuvaa rypenis. No niin, moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Uitettu Rotta ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tää video aina on, että minä saan 2 päivän kuluttua vaihtaa kanavan nimen. Joo, näin on. Eli se on joko torstai tai perjantai. Se on taitaa olla perjantai, kun mä saan vaihtaa kanavan nimen. TikTokissa mä olen vaihtanut jo koko mun lempinimen ja sitten käyttäjänimi. Mutta YouTubeissa en oo vielä. Näin on. Jee, 2 päivän kuluttua. Saan taas vaihtaa kanavan nime. Joo. Näin on, 2 päivän päästä sitten saan taas vaihtaa kanavan nimen. Näin on. Ai että, mulla ehkä jo mielessä, mitä mä laitan kanavan nimeksi. Mutta on jo. En suona, mitä introssa lukee sitten Jontologs, koska tänä vuonna olen tehnyt ne introt. Ei se haittaa, että mun introssa lukee Jontologs, vaikka mä en ole enää Jontologs, niin ja sama. Käytän niitä silti, vaikka tulis näitä ihmeellisiä nuorilta kysymys, että miksi siellä lukee, miksi. Että joo, kun ne muutenkin niin tykkää kysyä niin paljon juttuja, että joo. Näin on. Mut joo, 2 päivän päästä saan vaihtaa kanavan nime. Mut joo, se on moro. Tilaa kanavaa!